kamera. Ensin kuvaa ihan hyvin. Sitten yhtäkkiä pistät, että ding, video päälle. 6 sekuntia menee ihan jummi. Sitten vaihoin, oli 1080p 48 fps. Pisti 720p 48 fps, niin alkoi toimia taas. Ja mä tyhjensin ton kameran melkein, sillä oli 3/4 tyhjää. Ja se on 32 gigan kortti. Että Please, eipä täällä ois autoja. Eihän täällä oo. Mähän voidaan kuvata tässä keolimisharjoittelu. Joo. Ensiksi pitää olla hyvä mopo ainakin. Kytki, joka toimii niinkö pitää, ja jarruja. Hyvää jarruja. Kaasu, joka vastaa tuohon kaasuun niinkö siihen pitääkin. Sitten vaikka ykkösellä lähet. Minähän aloitin tämmösestä, että näin ja pysähyt ja tällain. Tuohan tuntuu ihan vitu hullulta aluksi. Tuota vaan reenaat niin paljon, että tulee sitä fiilistä siihen hommaan ja sitten vähän isompaa kulumaa. Sitten voit sitä jarrua vaikka harjoitella sillä, että väät ilmaan keula ja sitten lasket se ihan täysiä tuolla jarrulla, vaikka se tuolla ihan täysiä alas, niin tulee sitä semmonen fiilis, että miten sitä jarrua painetaan, jos sitä ei osaa painaa vielä. Sitten seuraavana on pykälysvaihe. Vaihteen pykältäminen ylöspäin 1-2. Ja tässä kohtaa meikällä meni ympäri aikoinaan viime keväänä maaliskuussa. Sillain tuollain. Ja tuosta se meikällä rusahti saman tien rusinat. Sitten sitä vaan alat reenaamaan. Se on muuten ihan jumalattoman vaikea ykkösellä yrittää keulia, kun ei ole yhtään vauhtia, koko ajan kaatuu johonkin. Mitäs menis tänne asti? Silti kaatuu, ei tästä tuu yhtään mitään. No niin, sitten se nykäisyhän on, jos sulla on laiskamopo, niin se nykäisy on se isoin osa sitä keulan nostoa. Eli silloin kun mä alkoin harjoittelemaan, niin mä en saanut edes kakkosella tämän vertaa sillain. Sulla niitä tuon verran nousee keula. Sai aluksi. Sitten mä alkoin saamaan kakkosella istuvaltaan. Alkoi saamaan keulia ja sitten yhtäkkiä kolmosella kyllä meni tasaisesti. Niin, ei sitä oikeastaan voi opettaa tota keulimista, se pitää ite niinkö tuntea, että missä se kuluma on. Se on tässä. Se pitää ite alkaa tuntemaan, että missä se kuluma on. Ja se on varmaan paras neuvo, että rauhallisesti kun alkaa harjoittelemaan, niin oppii ehkä. No ei mene ympäri ainakaan. Jos heti alat nykimään silloin kun hullu, niin eihän sitten, sehän menee ympäri varmaan aika äkkiä.
Ja mulla on itellä mennyt varmaan se 8 kertaa valehtelematta ympäri, että nui. Se nykäisy on se paras siinä. Eihän niinkö jos pistetään 3 tähän, niin eihän tästä niinkö... Eihän tämä lähde niinkö mihinkään. Ei yhtään mihinkään. Sitten pistät... Sitten kun osaa kunnolla keolle, niin voi niitä kikkoja alkaa. No miten se nyt nui heittää? Ei tässä tullut mitään. Niin sitten kun osaa kunnolla keolle, niin niitä kikkoja on niitä kaikkia. Yhdellä keillä nyt en minä osaa kovin hyvin, mutta jotenkin ja pystyy jalan laittamaan tuonne ja minne ne menee joka paikka. Polvipenkillä on makia. Siistin tuntosta ja näkee hyvin tuolla takkaa, kun on korkealle. Tää oli aika paska tämä keolinta opastus nyt, mutta ei sitä varmaan tuon paremmin pysty opettamaan, että pitää vaan uskaltaa siitä se keola nostaa sillä tuonne asti. Ja jarrulla sitten tasata sitä, että olisiko se tässä tämä video? Oiskohan tässä mitään? Kyselkää Askisa noita noin kysymyksiä ja joka paikassa saa kysyä mitä huvittaa. Vittu tuo jalaka. Joo. Tämä oli nyt vähän huonompi laatuisempi video, kun kamera vittuilee jotenkin, mutta eikä siinä.